Rakkaudelta minulle. Elämäsi suurin rakkaus olet sinä. Läsnäolo ja pysähtyminen. Tervetuloa tähän hetkeen. Pysähdy. Sulje silmäsi, jos haluat. Tunne, että juuri nyt sinä riität. Tämä hetki on sinua varten. Tämä on rakkaudelta sinulle. Olet juuri nyt arvokas. Olet jo perillä itsessäsi. Lopussa sinulle on pieni kotitehtävä. Rakkaus kaiken ytimessä. Tämä on henkinen matka. Tämä on totuus. Elämäsi suurin rakkaus olet sinä. Mitä rakkaus on? Se saa meidät leijumaan. Se tuo hymyn huulille. Se rohkaisee meitä elämään. Rakkaus on lapsen ja vanhemman välillä, kahden ihmisen välillä. Rakkaus työhön, elämään, omiin unelmiin. Rakkaus on tunne, joka tasapainottaa ja kantaa. Rakkaus on tapa katsoa elämää. Se on hiljainen voima, joka virtaa meissä kaikissa. Rakkaus on näkökulma, jonka kautta näemme itsemme uudessa valossa. Miten sinä katsoisit itseäsi, jos katsoisit rakkauden silmin? Rakkaus alkoi puhua. Minulle rakkaus alkoi puhua uudella tavalla. Se pysäytti kiireen, se sai näkemään elämän värit uudelleen. Se hiljensi ääniä, jotka sanoivat, etten riitä, ole tarpeeksi tai että en olisi hyväksytty. Se alkoi eheyttämään sieluani ja parantamaan sieluni haavat. Se sai hymyilemään ja sisäisen paloni loistamaan. Jätin taakse kaiken, mikä pidätteli minua, jarrutti eteenpäin menoa, oli esteenä polullani ja hidasti kulkuani. Päästin irti ja vapautin itseni kahleista. Olin vapaa. Tuolla hetkellä alkoi minäkuvani muuttua. Se muuttui rakkaudesta käsin katsottavaksi. Minä en ollut enää se sama ihminen. Olin tullut sieluni kotiin. Aloin kuuntelemaan kehoani, sydäntäni. Aloin poistamaan elämästäni sen, mikä ei enää palvellut unelmiani. Aloin elämään. En enää piilota rakkautta. Rakkaus ansaitsee tulla nähdyksi ja kuulluksi. Harjoitus. Rakkaudellinen kohtaaminen itsensä kanssa. Ota nyt hetki itsellesi. Pysähdy siihen ja keskity. Laita silmäsi kiinni ja laita käteesi sydämellesi. Hengitä syvään. Kuuntele tarkasti, mitä sanon. Nämä sanat ovat sinulta, sinulle itsellesi. Minä näen sinut. Minä rakastan sinua. Olet elämäni tärkein ihminen. Minä olen täällä sinua varten. Et ole yksin. Sinä olet elämäni suurin rakkaus. On aika jakaa rakkautta maailmalle. Rakkaus on laskenut minut hellästi alas pilvilinnoista ja se on opettanut armollisuutta ja uskoa parempaan. Rakkaus on ollut suurin opettajani ja minä olen ollut nöyrä oppilas. Rakkaudelta minulle on kuin lämmin halaus hyvältä ystävältä tai rakastajalta. Nyt minä jaan sen sinulle. Nyt on aika, rakkauden aika.
Minäkuvan muutos rakkaudesta käsin. Minäkuva on se tarina, jonka uskot itsestäsi, ja jos tämä tarina on syntynyt pelosta ja riittämättömyydestä, se ei ole totta. Rakkaus kirjoittaa toisenlaisen tarinan. Kun aloin ymmärtämään rakkauden merkityksen ja sen voiman, minäkuvani muuttui rauhallisemmaksi. Pystyin taas luottamaan elämään ja kaikki pelkoni haittui pois. Koko olemukseni muuttui, sisäinen valoni alkoi näkyä ulospäin. Mieleni rauhoittui ja aloin nähdä todellisen minäni peilistä, ja minä pidin siitä. Minkä tarinan sinä haluaisit kertoa itsestäsi juuri nyt? Naisellisuus ansaitsee tulla nähdyksi. Voit nauttia omasta naisellisuudestasi, antaa lantion keinahdella puolelta toiselle. Voit tuoda kauniin vartalosi esille ja hymyillä kulkiessasi. Voit miettiä, mitä naisellisuus on ja kuinka se näkyy sinussa. Voit olla vahva ja varma omassa naisen voimassasi. Rakkaus vapauttaa kehosi, äänesi ja koko olemuksesi. Rakkaus ei häpeä, se ei vaadi, se hyväksyy. Mitä kohtaa itsestäsi et vielä uskalla rakastaa täysin? Rakkaus ja unelmien mahdollistuminen. Kun minäkuvani muuttui, aloin myös nähdä unelmani mahdollisina. Rakkaus antoi minulle rohkeuden. Se antoi luvan haluta. Se salli unelmat ilman häpeää tai selittelyä. Unelmat eivät synny pakottamalla. Ne syntyvät, kun olemme turvassa itsessämme. Kun näet itsesi rakkaudella, alat valita myös unelmasi rakkaudella. Jos mikään ei estäisi sinua, mitä unelmoisit juuri nyt? Rakkauden muutosvoima arjessa. Kuinka elämämme muuttuu, kun alamme toimia rakkaudesta käsin? Työ muuttuu merkitykselliseksi, arjen valinnat selkeytyvät, uskomuksia alkaa murentua. Rakkaus antaa rohkeutta sanoa ei asioille, jotka eivät enää palvele sinua. Rakkaus tuo armollisuutta, ei suorittamista. Rakkaus ei ole aina suurta, se on pieniä tekoja. Se on sitä, että puhut itsellesi lempeästi, käännät selkäsi sille, mikä ei enää palvele. Valitset itsesi yhä uudelleen. Rakkauden tie ei katoa. Rakkaus ei katoa, vaikka me unohtaisimme sen hetkeksi. Se odottaa, se kutsuu, ja kun me palaamme siihen, palaamme itseemme. Tämä matka voi alkaa nyt. Tule mukaan tälle matkalle. Rakkaus ei ole tavoite, se on sydämesi koti. Rakkaus on hyvä opettaja, minäkuvan muutos on sen kaunein hedelmä. Maailma tarvitsee rakkautta, rakkaudelta minulle ja rakkaudelta sinulle. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa kanssani. Kommentoi, mitä rakkaus merkitsee sinulle. Tai jätä numero 1, niin tiedän tämän puhutelleen sinua. Nyt lupaamani kotitehtävä.
Kirjoita tänään itsellesi kirje, jonka otsikko on Rakkaudelta minulle. Tämä on kanava Rakkaudelta minulle.